Voisin oikeastaan aloittaa hyvin erilaisia firmoja tässäkin, mikä on tekee tästä mielenkiintoista. Siis aloitetaan nyt Nesteestä ja iso pörssifirma. Ja aina me tiedetään, että ihmiset suhtautuu ympäristöasioihin erittäin tunteella, kaikkiin asioihin, mutta varsinkin ympäristöasioihin. Faktoilla ei ole mitään merkitystä. Ei näitä ydinvoimaa ja muita hommia voi selittää faktoilla, eikä mitään muitakaan, ei ihmiset tajua. Kun teille tulee joku kritiikki esimerkiksi, niin miten te vastaatte siihen, kun siihen ei voi faktoilla vastata? Miksi ei voisi vastata tietyllä tavalla faktoilla? Mä uskon siihen, että... Oletko yrittänyt joskus väitellä naisen kanssa ydinvoimasta? En ole väitellyt. Ja toi on se juttu, että mun mielestä väittelyyn ei pidä lähteä. Mutta sun pitää kertoa se sun oma tarina. Ja tämmöiselläkin yrityksellä kun meni, meillähän on se vahva arvopohja, jonka pohjalta ne teot syntyy. Ja sitten meillä on ne tavoitteet, minne mennään. Niin kyllähän niiden tekojen kautta se on se tarina, mikä sun pitää kertoa. Ja sillä sä herätät sen luottamukseen. Sitten jos niinku sun arvot ja teot ja sanominen ei vastaa, niin siitähän se ristiriita syntyy. Mutta ehdottomasti sun pitää keskustella ja olla avoin siinä. Mutta väittelyyn on turha lähteä. Että sitten se on sen niinku kuulijan päätettävissä, että ketä uskoo. Mutta sitten toisaalta se, että kyllähän sun täytyy myös olla sun viestinnässä niin molemmat puolet, että on se emootiopuoli ja on se ratiopuoli, mutta ei niihin puhtaasti emotionaalisiin väitteisiin, jossa ei ole yhtään faktaa, niin voi niinku suuri pörssiyhtiö lähteä niinku samalla tyylillä vastailemaan. Onko pörssiyhtiölle parasta se, että mitä vähemmän ollaan esillä? Ei missään nimessä. Mun mielestä tuossa Kirsin kirjassa oli niinku, ja hyvä, aika raflaavastikin olit sanonut, että munaton on maineeton, mutta kyllä sulla täytyy olla niinku se vahva näkemys siitä, että mikä se sun vahvuus on, mikä se sun viesti on, ja kertoa sitä tarinaa. Et jos et sä pysty niinku herättämään ja luomaan sitä kontaktia, sitä vuorovaikutusta, niin eihän susta olla mitään mieltä. Ja ilman sitä kommunikaatioa, ilman sitä vuorovaikutusta, sä et vaan luo sitä mielipidettä. Silloin sua ei ole käytännössä olemassa tai saa unohdettu. Kati Rajala, Kokkikaartolla, lämpästi tervetuloa. Kiitos. Ihmisiä, jotka ostaa eineksiä, niitä hävettää se. Ne laittaa ne peittelee ne sinne niin kuin iltapäivälehtien alle. Ei kukaan käytä 7 päivää lehteä Suomessa. Ei nimenomaan, juuri näin, vaikka se on luetun pk-lehti edelleen. Sekin on tosi laskenut vähän, mutta sitä huolimatta niin miten kääntää tämmöinen niin kuin negatiivisesti ladattu sana kuin eines, niin kuitenkin jollain tavalla jopa cooliksi? Miten te teitte sen? Umpirehellisyydellä. Eli me ollaan kerrottu täysin avoimesti, miten me toimitaan, mistä se ruoka tehdään. Ja viimeksi tänä aamuna Maaseudun tulevaisuuden toimittaja on kävellyt ilman mitään ennakkovaroitusta meidän tuotantoon. Ja me ollaan käyty läpi, miten meidän ruokaa valmistetaan ja mistä raaka-aineesta se valmistetaan. Nehän on niin kun, mä syön niitä aika paljon, koska mä oon laittanut ruokaa viimeksi vuonna 2007. Mahtavaa, kiitos. Itse. Mulla on siis kolmas asunto tällä hetkellä, jonka keittiötä mä en ole koskaan käyttänyt. Siis niin kuin sitä liettä, vaan mikroaaltouuni ainoastaan. Mä syön siis oikeasti tosi paljon, että ne maistuu hyvälle. Ja yksi asia, mitä mä huomaan, että kun esimerkiksi teidän maksalaatikko on tosi hyvä, niin se maistuu aina pikkusen eriltä joka kerta. Mikä tarkoittaa sitä, että se ilmeisesti ihan oikeasti niin kuin tehdään. Että se ei tule jostain niin kuin, tehtaasta. Se ei ole kemianteollisuuden valmiste, vaan siellä käytetään aitoja raaka-aineita, joiden koostumus vaihtelee joka kerta, koska ei naudan maksat eivät ole samanlaisia. Niin. Se on elävä eläin ja se syö erilaisia asioita, se elää erilaisissa olosuhteissa ja se vaikuttaa siihen maksan koostumukseen. Niinpä. Sen lisäksi meillä on ihmiset, jotka tekee sitä ruokaa. Niinpä. Mutta onhan ne vähän kalliita myös ne teidän ruoat. Aika vähän. Niin, mutta se on tavallaan myöskin niin kuin mulle ainakin semmoinen niin kuin helpotus, että koska tämä on kallista, niin tämä on niin kuin varmaan sit myös hyvää. Onko se tietoinen strategia? Siis niin kuin, se maksaa lounaan verran. Lounas maksaa lounaan verran. Niin. Kuitenkin mä teen sen kotona itse. Mutta mitä mä tarkoitan? Siis niin kuin, joo, mä ymmärrän se oikein. Se on niin kuin luksustuote. No siis... Se on ehkä arjen luksustuote. Kaikilla meillä on varaa siihen. Kaikki maksaa alle 10. Että me puhutaan hyvin marginaalisesta hintaerosta. Mutta jos se tehdään käsityönä ja siihen käytetään mahdollisimman laadukkaita raaka-aineita ja siellä sattumat ei ole sattumia, niin valitettavasti se maksaa just sen ton verran enemmän. Nimenomaan.
Sitten vielä Sami Honkonen reaktorista, lämpimästi tervetuloa myös. Kiitos. Ja teidät on niin kuin usein valittu erittäin suosituksi työpaikaksi. Kyllä. Miten se tehdään? Muuta kuin, että on niin kuin kokisautomaattia ja kivoja niin kuin pikkujouluja ja hassuja tapahtumia. Tuo on ihan hauska, että noihan ne on usein ne, mitkä tietyllä tavalla päälle päin näkyy ja mitkä tulee esille, mutta oikeastihan se ei liity millään tavalla niihin. Ja se voi kysyä oikeastaan ihan keneltä tahansa reaktorilaiselta, että tuleeko se siitä, että on tämmöisiä virikkeitä, että onko se mikä se tekee, ja ei varmasti ole. Ja kyllä se enemmänkin tulee just siitä, että no meillä ei oikeastaan ole organisaatiossa hierarkiaa millään tavalla, me annetaan tosi paljon valtaa ja vastuuta ihan joka ikiselle, joka meillä on. Ja se autonomia ja se, että sä pystyt vaikuttamaan omaan työhön ja kehittämään omaa työtä, niin se on tosi, tosi tärkeää. Ja se on ihan ehdotonta mun mielestä, kun puhutaan siitä, että me ollaan tietotyössä, ei olla enää teollisessa työssä, niin se täytyy niin mennä. Niin kyllä mun mielestä siinä ja siinä, että tietyllä tavalla siellä kaikkien tehtävänä on luoda loistava ympäristö hyvälle työntekemiselle. Mm. 150 henkeä on tämä Dunbarin luku, mikä tarkoittaa siis sitä, että sitä pienemmät yhteisöt pystyy toimimaan hierarkiaa, mutta teillä on enemmän työntekijöitä. Joo, meillä on nyt 350. Ja niin, eli siis, käytännössä teillä on pakko olla joku byrokratia, että se pyörii. Ja hierarkia siis myös. Toi on tosi hauska, koska siis silloin kun meitä oli 50, niin silloin oli kovat uhkailut, että toi ei voi enää toimia sitten, kun teitä on 100. Sitten kun meitä oli 100, niin sitten oli, että sitten kun teitä on 150, niin sitten ei ainakaan voi toimia. Ja samaa polkua jatketaan edelleen. Et se on ihan jännä nähdä. Ja siis myöskin siis näitä esimerkkejä löytyy maailmalta, jos ajatellaan vaikka Hollannista löytyy Buurtzorg-niminen yritys, mikä on siis mullistanut niin kuin vanhusten hoidon Hollannissa. Niillä on kanssa tämmöinen, että ei perinteisiä esimiehiä ollenkaan. Niillä on 9500 työntekijää. Mm. Ja niillä on nykyään niin kuin kaksi kolmasosaa kaikesta vanhusten hoidosta Hollannissa. Et se, niin kuin, se ei ole oikeasti välttämättä skaalajuttu, että se on vaan, että miten se tehdään. Mm. Mutta sitähän on tutkimuksia, että jos niin kuin kaikki vetää yhtä köyttä, ja ei tiedetä, kenen vastuulla se on, niin sitä jokainen vetää vähän hitaammin tai vähän vähemmän. Jos kellään ei ole vastuuta, sellaista johtovastuuta ja muuta, niin ainakin mä ajattelin, että se ei toimi. Mä haluaisin voimakkaita johtajia. Siis päinvastoin, sehän tarkoittaa just sitä, että sä joudut ottamaan vastuuta. Mun mielestä itse asiassa yksi aika mielenkiintoinen itse asiassa keskustelu käytiin silloin, kun me järjestettiin tämmöinen niin kuin siis koodauksen MM-kisat, mikä oli budjetiltaan niin kuin siis miljoonaluokan juttu, siis todella kallis hanke, mikä ei tule suoraan vaikuttamaan meidän liikevaihtoon. Se ei tuota lisää myyntiä meille suoraan millään tavalla. Sitten mä olin mukana tämmöisessä jännittävässä keskustelussa, kun meiltä markkinoinnin Ville yritti kysyä Vesalta meidän toimitusjohtajalta päätöstä siitä, että tehdäänkö tämä. Nyt on niin kuin kaikki on niin kuin selvää, että nyt vaan pitää saada niin kuin go tälle, että tehdäänkö tämä. Ja Vesa vaan kiemurteli siinä tilanteessa, että mä tiedän, että ehkä ja jotain. Ja tätä varmaan niin kuin monessa mielessä pidettäisiin huonona johtamisena. Mutta höpö, se on juuri hyvää johtamista, koska se mitä tässä tapahtuu on se, että Ville joutuu siinä tilanteessa ottamaan sen vastuun siitä. Ja oikeasti seisomaan sen takana, että nyt tämä kannattaa tehdä ja se ei voi ulkoistaa sitä, koska jos se Vesa sanoisi siihen, meidän toimitusjohtaja sanoisi siihen, että tehdään, niin sen jälkeen jos se epäonnistuu, niin silloin ollaan sillä, että no Vesa, sä sanoit, että tämä tehdään, eli sun moka. Mm. Nyt kun se Vesa ei sua kiemurtelee siinä vaan, niin silloin Ville joutuu ottamaan. Et mun mielestä se just kannustaa siihen, että joudutaan ottamaan vastuuta. Sirpa Tuomi Nesteeltä, niin kun on kyse isosta pörssiyhtiöstä ja kaikki tiedotus ja muut säännöt on aika tarkkoja ja joku sanoo jotain väärää, niin siitä niin kuin muka loukkaannutaan ja tulee kohua ja kaikkea muuta, niin kuinka paljon esimerkiksi teidän firma uskaltaa osallistua yhteiskunnallisen keskusteluun? Miten se niin kuin valitaan ne asiat, mihin osallistutaan? No sen verran täytyy sanoa tarkennuksena tuohon, että kun itse olen markkinointijohtaja, mun kollega on sitten meidän firmassa viestintäjohtaja, niin totta kai niin kuin he katsoo hyvin vahvasti myös toimitusjohtajan kanssa, että minkälaisiin on esimerkiksi toimitusjohtajataso lähtössä ja minne sitten taas esimerkiksi meidän turvallisuus- ja vastuullisuusjohtaja tai minne on sitten meidän uusiutuvien polttoaineiden johtaja. Eli osallistutaan keskusteluun, mutta katsotaan aina se, että kuka henkilö on mihinkin tilanteeseen niin kuin sopiva. Ja vastaamaan siitä aiheesta. Jos mä saan sen verran tuohon sun edelliseen kysymykseen, mä ajattelin, että olisi hyvä ehkä nostaa yksi asia esiin vielä, kun kysyit tästä, että kuinka tähän keskusteluun lähtee, niin mä ajattelin, että monesti semmoinen asia, mikä unohtuu yrityksiltä ja mikä on niin kuin heille valtava mahdollisuus, niin on se, että käytetään sitä omaa henkilökuntaa myös sen keskustelun käymiseen. Et meilläkin kuitenkin yli 5000 henkilöä töissä, ja niin kuin tässä jo Lilli taisi sitä sanoakin, että eihän ihmiset usko niinkään siihen,
siihen enää ehkä mitä ne lehdestä lukee tai mitä se yritys väittää, mutta uskotaan hyvin paljon siihen, mitä se työntekijä sanoo tai mitä se sun niinku vertainen tai joku kaveri sanoo. Ja silloin yrityksen pitää varmistaa myös se, että kaikki sen henkilökunta tietää, miten asiat hoidetaan, että niillä on se oma kokemus ja tarina ja tämä, että ne pystyy kertoa autenttisesti sitä ja olemaan aitoja ja rohkaisee siinä, että hei, että olkaa avoimia ja kertokaa näistä jutuista. Kokkikartano ei ole joutunut mihinkään kohuun. Ruokahan on semmoinen tunneasia samalla tavalla kuin nuo ympäristöasiat. Eli jos tulee joku väärä aine tai jotain muuta, niin ihmiset suuttuu ja muuta. Minkälainen suunnitelma teillä on sitten siihen? Mitä te teette, jos te mokaatte? Täysin hypoteettinen kysymys tietysti, mutta näinkin voi käydä. Ruoka on yksi suurimpia luottamuksen osoituksia kuin mitä kuluttajalta saa, koska se laitetaan kehon sisään. Ja silloin sen asian kanssa pitää olla tarkkana. Ja me teemme kaikkemme, että ne raaka-aineet, mitä me käytetään ja se prosessi, mikä meillä on, niin se vastaa sitä, mitä sen pitää olla. Jos sattuu virheitä, niin niistä tiedotetaan välittömästi ja sitä pyydetään anteeksi. Entä siinä tapauksessa, että tiedätte ihan varmasti, että tämä ei ole teidän moka ja asiakas väittää jossain Facebook-sivulla, että he sairastuivat teidän ruoasta. Miten siihen pitää reagoida? Niin kun, mun on ainakin hirveän hankala pyytää anteeksi asioita, joita mä koen tehneeni väärin, vaikka varmaan joskus fiksuu. Meihinhän se kuluttaja sen kohdistaa, niin, eli silloin niin. Kyllä meidän on pyydettävä anteeksi, oltava pahoillamme. Vaikka te ette olisi tehnyt mitään väärin. Vaikka. Okay. Koska kyllä meidän on mentävä mukaan siihen kuluttajan tunnetilaan. Se on täysin totta se, mitä hän tuntee ja mitä hän kokee. Ja meidän on niin kuin kompattava sitä. Mutta meidän on myös kerrottava sit niitä faktoja, että miten sitä on taklattu, miten me teemme sen. Ja kerrottava, että siinä ketjussa on myös mukana muita toimijoita. Yleisöstä kysymyksiä ja kommentteja, Eva. Aivan, eli vielä olisi mahdollisuus yhteen yleisökysymykseen. Löytyykö? Vai oliko niin tyhjentävä keskustelu, että... Täällä on kommenttikysymys. Terve, mä oon edelleen Elina Yrjölä, mediayrittäjä. Reaktorin kysymys ehkä liittyy vaikutukseenkin. Mitä sitten, kun hype ja jatkuva kasvu on ohi, miten johtajaton organisaatio toimii silloin? No se hype ja se jatkuva kasvuhan on oikeasti täysin seurausta siitä ytimestä, eli siitä tehdään hyvää liiketoimintaa. Eli teille ei ole koskaan minä huonosti. No siis totta kai se on mahdollista. Ei me missään nimessä olla mitenkään niin kuin sillä tavalla, että eikö maailman muutokset vaikuttaisi meihinkin, totta kai. Mutta se, millä tavalla siihen vastataan, niin on se, että ei mietä sitä, että mitä sitten kun hype menee ohi, vaan keskitytään vaan siihen ydintekemiseen. Se, että palkataan meille parhaat tekijät, luodaan niille loistava ympäristö, onnistuu, annetaan niille mahdollisuuksia viedä meitä eteenpäin, koska oikeasti meidän alalla kehitys tulee siitä, että meidän kaikki reaktorilaiset pysyy ajantasalla ja pysyy kartalla uusista teknologioista, niin meidän pitää vaan luoda sille hyvä ympäristö ja luottaa siihen, että sitä kautta se tulee. Ja tähän mennessä se on 15 vuotta toiminut oikein hyvin. Ja tosissaan sit pitää vielä katsoa, että sit kun ne vaikeat hetket, oikeastaan täytyy sanoa, että kyllä meillä 2 vuotta sitten oli semmoinen hetki, että meillä tuli niin kuin dippi, mitä ei pitkään aikaan ollut. Ja kyllä se oli tosi synkkä hetki. Ja silloin niin kuin, kyllä me, siis semmoisia, jos jotain toimenpiteitä siinä, niin kyllä me silloin enemmän paukkuja myyntiin laitettiin. Että ne nyt on. Miten silloin siis tapahtui? Siis siinä tapahtui sillä, että oikeastaan meillä oli useampi keissi samanaikaisesti, niin tuli niin kuin asiakkaalta ihmisiä takaisin ja sitten oli tarjouksia sisässä, mitkä ei vaan sitten lähtenytkään, ne oli vähän laskelmoitu, että ne lähtee. Että ei siinä se mitään mullista, vaan monta asiaa teltavalla samaan aikaan, vaan ei toiminutkaan. Ja se oli kyllä niin kuin reaktorin tyyppisessä yrityksessä, niin se oli siis iso juttu, mutta kyllä siitä sitten vaan niin kuin selvittiin sillä, että ikään kuin keskitytään siihen ydintekemiseen, ei siinä sen kummosempaa. Useimmiten tällaisissa tilanteissa käy niin mun mielestä, että yritysjohto rupeaa niin kuin peittelemään ja kieltämään sitä, että no ei tästä, kaikki on ihan hyvin. Mut silloin kun siellä on ne työntekijät, jotka on siinä niin kuin hermolla niin sanotusti, nehän rupeaa automaattisesti tekemään korjaavia toimenpiteitä. Ja siis mun mielestä toi on erittäin hyvä huomio, koska me sen jälkeen käytiin pitkään keskustelua siitä, että kun tehtiin korjausliikkeitä ja laitettiin efforttia paljon myyntiä, laitettiin ehkä monia muita asioita vähemmälle huomiolle, niin sitten käytiin jälkeen keskustelua, että oliko liian kova korjausliike. Että laitettiinko liikaa eforttia nyt sitten siihen myyntiin ja näin edespäin. Ja mun mielestä on ihanaa, että me voidaan olla spekuloimassa sitä, että tehtiinkö liian kova korjausliike versus se, että oltaisiin spekuloimassa tai toteamassa sitä, että hitto kun ei toimittu riittävän ajoissa. Paljon parempi näin.
Sirpa. Joo, mä ajattelin, että ehkä mäkin voin kertoa yhden keissin, missä me mokattiin ja miten me se hoidettiin. Eli silloin, kun sä mokaat, niin eihän siinä auta muuta kuin, niin kuin että sun pitää rehellisesti tunnustaa, että virhe tapahtuu, ja sitten sun pitää kantaa vastuu siitä. En tiedä, kuinka moni teistä muistaa ja kuinka moni teistä huomaa. Siitä on nyt joitain vuosia aikaa, kun tuolla Kajaanin seudulla kävi öljyvahinko, oli huoltovarmuuskeskus, jonka varasto ja Neste ja silloinen Neste Oil operoi. Ja siellä ihan inhimillinen juttu, tuotevaihtoon yhteydessä pääsi sitten öljyä lähtemään, ja sehän meni siihen paikalliseen jokeen, ja riskinä olisi, että se olisi mennyt sitten vielä pidemmälle. Niin siinä heti, kun tämä huomattiin, meiltä toimitusjohtaja Lievonen antoi ison mandaatin, että nyt niin kuin ei muuta kuin meiltä väki niin kuin paikan päälle sinne, ja ei todellakaan peitelty, että minkä firman edustajia ollaan, niin kuin ihmiset kantoi Neste-oliiviliivit ja kypärät ja lähdettiin sinne maastoon, ja Lievonen sanoi siinä vaiheessa, että Neste korvaa kaiken, Neste maksaa kaiken, että nyt tämä asia pistetään kuntoon. Ja meillä lähti tosiaan niin kuin varmaan toistakymmentä henkeä sinne turvallisuudesta, vastuullisuudesta, viestinnästä eri puolilta, ja lähdettiin koputtelemaan ihmisten ovia. Käytiin kysyä kaikki maanomistajia ja nää, että mitä voidaan tehdä ja mitä on, ja oli asukasiltoja ja kaikkea tällaista. Me perustettiin sinne pysyväishenkilökunta ja avattiin tämmöinen kuin Kajaanin öljyvahinko.fi-sivusto, että jonne kaikki kysymykset voi tulla, ja joka itse asiassa suljettiin vasta tänä vuonna, mutta se oli tämmöinen keissi, että josta todella paljon saatiin palautetta samaan aikaan, jollain toisella firmalla oli vähän toisaalla vastaavia juttuja, ja he taas sai niin kuin negatiivista palautetta siitä, mutta meillä ainakin otettiin hyvin vastaan se, että ja ei, en mä näe muuta vaihtoehtoa kuin, että jos moka sattuu, niin avoimuus, rehellisyys, ja että sä säilytät luottamuksen, niin sun pitää hoitaa se homma kunnialla loppuun. Kiitoksia teille. Kiitos. Kiitos.